akut ladattu? No on tosiaankin sellainen akut ladattu, että tauko teki niinku tosi hyvää tälle orkesterille, että ilman sitä niin voi olla, että olisi pantu pillit pussiin, mutta oltiin joku puoli vuotta tekemättä oikeastaan mitään vain bändin ympärillä, niin se lähti sitten jostakin uudestaan tulemaan ja kyllä tässä taas nyt jaksetaan, vaikka ehkä tällä hetkellä siltä näytä. Onko sulla mitään sanottavaa? No eipä oikeastaan, siinäkään se oli pääpiirteet. Kyllähän tuota tietä odottaa, että saa ulos tuon levy ja pääsee taas soittelemaan. Eiköhän ne ole ne akut niin sanotusti ladattuna. Kaatellaan niitä levyjä, mitä on tehty, niin täällä on ehkä kaikista eniten erilaisia biisejä, että tavallaan jos alkaa miettiä, että onkin semmoista biisiä, mikä antaisi kuvan levystä, niin se ei tule onnistua. Että miten toi sävellystyö on nyt jakautunut, tai itse asiassa sävellys- ja sanoitustyö jakautunut, että keneltä on tullut mitäkin? No se on aika lailla niin kuin ennenkin, että Tenkula tekee suurimman osan biiseistä ja sitten me tehdään jonkun verran ja sitten minä ja Ville tehdään sanat niin, että ihan samaan vanhaan muottiin. Siitä nyt on ollut tätä puhetta, että yhtye muuttuu ja niin poispäin. Kyllähän tuo nyt vähän oli ehkä muuttunut, mitä tuosta nyt itse sai kuvaa, mutta mitkä on niin teidän omasta mielestä ne jutut, mitkä siellä sitten on muuttunut? No, mulla on semmoinen kutina nivusissa, että se on niinku leviämässä yhtä aikaa aika monenkin suuntaan, että siellä toisaalta siellä on rokkaavampia biisejä kuin meillä on ollut ja sitten toisaalta taas rauhallisempiakin mitä meillä on ollut ja ne on vielä niin kuin samalla levyllä harmoniassa, niin siinä ehkä on se miten tuo eniten eroaa edellisistä ja sovitukset on kanssa niin kuin mietitty helvetin tarkkaan biisikohtaisesti, että se olisi mahdollisimman kaukana semmoista valmiiksi pureskelusta hevon paskasta, jota nykyään kuulee aika paljon. Minkästä aikaa tämän päin sisään? Tämä biisi menettää aika muuntaan puolesta. Mites tuottaja kanssa tämä yhteistyö sitten, että onko niin kuin samaan suuntaisia ollut mielipiteet vai onko siinä ollut paljonkin vääntöä sitten? No siinä on aina tietysti vähän vääntöä tietystä asiasta, mutta ihmeen kivuttomasti on mennyt, että hiili kyllä tavallaan hoksaa mitä me haetaan niillä juttuilla ja sitten se yrittää väliheittänä jotakin, ei tule onnistu. Ei kyllä mennyt ihmeen hyvin, että kyllä se aika lailla tajunnut, että mitä haetaan ja suht kivuttomasti, että lähinnä ehkä jopa on hiljaavulla saatu jotakin juttua auki ja vielä paremminkin, että on enemmän hyviä ideoita kuin huonoja tullut siltä päin.